No niin, uusi päivä, uudet kujet. Nyt on varjossa 30 astetta lämmintä, eli auringossa on ihan hyvin lämmintä, kello on jotain 2. Lähdetään vähän kruisaaleen, pakko hankkia vähän rusketusta tänäkin kesänä. Meillä on nyt vähän aikaa ilman teepaa, tai pelkällä teepaidalla. Ei nyt sentään ilman teepaita. Siinä täytyy sanoa, että joo, tää on ihan idiottomasti kyllä lähtee kaksipyöräisellä ajamaan pelkällä teepaidalla, mutta tää on varovasti. Ja todennäköisesti nyt sattuu sit se paha kaatuminen, mutta no. Se on ajettu nyt yhteensä 19154 km. Vaan kerran tankilla, mutta veli varatankille totta kai. Tällä kertaa laitetaan kyllä öljyt ensin, niin ei tarvitse sekata. Bensan hinta on muuten taas vähän laskenut. Se, että nyt on niin kuuma, niin se täytyy sattua tankeista, kun se haittuu tai jotain tällaista. Jotain tällaista mä oon kuullut. En oo siitä varma, mutta minun bensan hinta on taas vähän laskenut. Nyt lämpiminen päivä. Nyt laitetaan aika pienet seokset. Nyt en oo ikinä koittanut näin pienillä kuin 1.5. Elikkä katsotaan, että kuinka nopeeta opikko kilkkaa. 1.609. No ei oo kyllä kallista. Kyllä oikein varmaan uikkari kotoa. No eli on niin lämmin, että pakko lähtee uimaan. Tää ravitsevaa, se oli ihana toi pikkujärvi. Ihana toi pikkujärvi. Se on tässä. Mikähän tää nyt on? Kaukajärvellä tai täällä. Mun äiti on itse asiassa joskus pienempänä käynyt tuo samassa paikassa uimassa. Joo, raikasta ravitsevaa vettä ja no en juonut, mutta siis oli jotenkin kivaa vettä ja se oli tosi siisti semmonen, että se oli niinku semmonen aika jyrkät rinteet kummallakin puolella ja siinä oli muita, niin se oli ihan kivan näköinen paikka. Kun kysyi mikä on Jumalan Rotax, niin se on siis Apikassahan Rotaxi valmistava moottori, niin siitä mä keksin tää Jumalan Rotax jutus. Joutuisin kiertää joku kilsan tuolta, mutta periaatteessa mä työnnän kävelytietä. Jos mä työnnän kävelytietä, niin mä saan mennä tästä. Eli mun ei tarvitse kiertää periaatteessa. Tosta mä pääsen. Hetkinen. Mun olisi itse asiassa pitänyt mennä tänne. Thank you.
varmaan paremman limonaan. Onpa kyllä. Siis mä ajattelin mennä sille yhdelle harjulle, mutta sit mä tajusin, että sinne on aivan liian pitkä matka. Joten mä vedin lähimpään paikkaan, minkä mä jotenkin tiedän, ja se on tää. Ei se ois pahasti sulla vielä. Juu, tänään testi sä Lidlin keksis, minttu. Täytyy sanoa rehellinen mielipide, elikkä suosittelen sitä jäätelöä, mutta tätä Freeway vadelma makusta limpparia en suosittele lämpimänä. Eli jos taas ollut kylmässä, niin sit se olisi aika hyvää, mutta lämpimänä tää on aika, ei oo mitenkään kovin hyvän makusta. Mutta toisaalta sit taas tää, mitä mä eilen testasin, mansku tällainen, mansikka oli hyvää lämpimänä. Täytyy tota tosiaan äänkkää joku kunnon kiinnike, kun mulla taas hajosi tää reikärauta tästä. Ehkä juu, täytyy jostain etsiä sellainen. Tossa oli äsken taulu, missä luki, että ilma on 31 asteista. Sitä on oikeesti, kun olis sai Espanjassa.